Вы могли бы несколько слов сказать по-фински о своей русскости? Jos ajattelen itseäni suomenkielisenä, niin suomen kieli on minulle nykyään äidinkielenä. Jotkut sanovat, että se on äidinkieli, mutta todellisuudessa se on omalla tavallaan vieraskieli, koska äidinkielihän mulla oli venäjä. Ja nyt kun minä joudun hyvin usein puhumaan montaa kieltä, eli pääasiassa venäjää tai suomea, niin kuitenkin jossain suhteessa aina, nyt aikaisemmin ei tapahtunut näin. Minä ajattelen asiaa, jos minulle suomeksi puhutaan. Ajattelen asiaa jopa venäjäksi. Aikaisemmin ei tapahtunut näin. Minä ajattelin päinvastoin. Mutta nyt on monta kertaa asiaa kun asian. Mä melkein itse mielessäni käännän sen ensin venäjäksi. Ja sen jälkeen käännän vasta suomeksi. Ja tämä tapahtuu. Niin siinä suhteessa on paljon tämmöistä juuri, että tuo kieli on jotenkin, ja olen sitä mieltä vieläkin. Eli rakkain kieli on se, mitä syntymästä asti on oppinut. Ja mikä on opetettu ihmisille silloin, kun hän on syntynyt. Ja mitä on opettaneet hänen vanhempansa. Ja ne ensimmäiset sanat. Jopa tällainen yllätys, minkä koin tässä elämässäni. Se oli semmoinen hätkähdyttävä yllätys. Olin monta kertaa tulkkina äideille, jotka odottavat lasta. Lapsi on tuolla kohdussa vielä. Ja lapsi oli syntynyt, olin synnytyksessä mukana, olin kaikessa mukana. Ja tapasin tämän lapsen 3-viikkosena. Hän äänteli, mitä hän äänteli. Rupesin puhumaan tälle lapselle venäjän kieltä. Koska venäjän kielihän oli, minä tulkkasin. Niin tämä lapsi, tunti ei riittänyt, mitä hän yritti selittää sillä omalla pienellä lapsen kielellään. Koska hän koko ajan oli kuunnellut myöskin venäjän kieltä. Niin isä oli kiukkuinen, koska hän oli erikielinen. Hän sanoi, että sinä saa opettaa tuota vierasta kieltä minun lapselleni. Tämä tuli tietysti vähän niin kuin leikkinä, mutta tavallaan oli puolet tottakin. Eli monta kertaa se lapsi, joka syntyy, jos hän äidin kielen kuulee jo kohdussa, hän oppii sen myöhemmin paljon nopeammin.